Kiteen pallon A-poikien superpesiksen pelijohtaja Antti Ylisanamäki. Pelaajat monesti sosiaalisessa mediassa kirjoittelee, että pelipäivä on juhlapäivä. Onko näin myös pelijohdon mielestä? No kyllähän siinä aina kierrokset on ihan erilaisella tasolla kuin normaalina päivänä. Että, ja kyllä se niinku huomaa heti aamulla, kun herää, että tietää, että nyt tapahtuu jotain vähän normaalia jännittävämpää. Että kyllähän siinä mielessä peli on aina se, mikä sytyttää. Ja totta kai tämmöinen peli, missä on vielä tänään paljon panoksia, niin kyllä hieno huipennuksen tämä ottelusarja saa. Niin, tänään kolmas ja ratkaiseva puliveriä ottelu Kosinkorvaa vastaan. Mitä odotat illalta? Edelleenkin samanlainen peli varmasti kuin kaksi ensimmäistä. Hyvin tiukka peli tulossa. Että kotona voitettiin ensimmäinen ottelu ja Kosinkorvalla toisen pelin ensimmäinen jakso vielä ihan hyvinkin oli hallussa, mutta sitten Kosinkorva oli kyllä erittäin niin kuin sitkeä ja sisukas ja taisteli se toisen jakson voiton ja nousi vielä 2-0 tilanteen supervuorosta, että ei missään nimessä voida niin kuin lähteä tippaakaan vastustajaa kyllä väheksymään, että erittäin hyvä, varsinkin hyvä lyöntinen ja vaarallinen joukkue ja pystyy kyllä juoksua lyömään kentästä kuin kentästä. Niin ja runkosarjassa taisivat antaa aika paljon juoksua, mutta sitten kuitenkin tuolla Kossussa nyt eli nolla jakso siihen toiselle jaksolle, mistä moinen? No se ehkä se Kosinkorvallakin runkosarja vähän valehtelee, että he ei päässyt kuitenkaan kovin montaa peliä pelaamaan ihan parhaalla joukkueella, että tiedettiin kyllä, että sit kun kaikki on käytössä, niin erittäin laadukas nippu, mutta kyllä se on urheilua tämä on, että sitten kun painetila kasvaa ja pitäisi pystyä siinä niin kuin suoritettu, kyllä me saatiin tuolla Korvallakin toisella jaksolla niin ihan riittävän paljon tilanteita ja oikeille miehille paikat tulikin, että siinä vaan pitää sitten olla kova ja lyödä se juoksu, niin siitä se peli aukeaa, että sitten kun se ei aukeaa, niin sitten siinä aina se vähän tuska kasvaa, mitä pidemmälle peli menee. Kyllä. Mites illasta vielä, niin kelikin näytöstä, että välttämättä aurinkoa tuu, mutta kuitenkin alkaa keli selkeytyä, niin minkälaista panosta odotat kotiyleisöltä tänään? Kyllä tänään kotiyleisöllä on uskomaton merkitys, että kyllä sen verran koville totta kai. Ja kova peli on tulossa ja se, että varmasti niin kuin joukkueenkin silmissä ärsytystä on kyllä tuosta torstain tappiosta niin kuin aistettavissa, että varmasti uskoisit erittäin tunnepitoinen ja tiukka ja kyllä niin kuin kotiyleisön kannustus tänään on kyllä enemmän kuin se 13 pelaaja. No niin, näillä eväillä iltaan. Kiitos Antti. Kiitos.